Mä menen shortilla. Get a job. Joo. Mä longille. Joo. Nyt näyttää just täältä niinku noobelta. Niinkö teen mash edimin startia? Joo, testas. Kyllä aika. Backstab. Joo, longille. Joo, mä olin sitä. Siis sä näit vaan muista tää. Joo. Ai me meillä täällä ostu. Sä tiedät kuinka mä oon 5-7. Kyllä. Fuck you mean, bro? Oh no. Jes, pommi on täällä Archilla. Opsen, boiler. No siinä nyt siinä boilerin vieressä. Okei. Mä hyvän kämppi tän. Mäkin vaan kämpin täällä. What you think you doing? Tää just alkoi. Mene pois. Nää. Tää just alkoi tää matsi anyway. Heippa. Häh? Katso! Että se just alkoi. Me ollaan peräti 2 tunnia tätä niinku 15. Tätä niinku 15 rundia. 16. 2. 16 rundia. Me verrattu 2. Että... Moikka, mene pois. 20 minuuttia kestänyt komats. Ei 2 minuuttia. Siis. Yksi saapseis. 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 Joo. Kuulin. S-rundi. Holy motherfucker. Ei. Mä ei tiedä, että me ollaan alaikäisiä. Sanoo, että me laitaan. Sä lapses. Yli. Jää se kattoo sinne. Jää kattoo sinne vaan terroristista. Se on aika voimakas paikka olla. Smoke se... Joo, se on midis. Okei. Tässä risteyksessä. Oo, vaan täppäs nää molemmat. Joo. Samalla sitä teillä mennä. Sapses. Wow. Taas, mulla tuli headshotteja. Kaikki mut on tullut headshotteja. Wow. Mä otan tän varmaan YouTubeen. Tän peli. Katsotaanko sitä se video, kun me tää on uploadattu.
Mä oikein halunnut, että sä näet, mitä mä tein. Koska apseen. Okei, tapainen. Ei info tosta. Onko? Ei kyllä mulkaan. Ja nää jäi sit kattoo longe. Mennään tonne moke. Okei, hyvä idea. Hyvä kattoo longe. Mennään se on midis. Mennään saaseen. Tää on mulla siis mun granaatilla. 3 osuit siihen. Where your smoke go, nigga? Apps. Man, fuck your apps. That's BS. Dark magic motherfuckers. Aight bro. Yks sä edes? Puski tuolta. Varoiks sä et? Sitä kerrasta. Äijä, eikö sä sit kuunnellu? No itse mä sanoin vahingossa CTS, kun mun piti sanoa Tirossa. Okei. Transgender bro. No. Oh my bad. Nyt tää ei räyhää. Yksi shortilla oli. Tapaa. Varmaan avaan tässä smoke. Avaan tän mun smoke. Näikö ketä? En näe. Okei, se on boiler. Boileris. Mä osun siellä aika hyvin. Okei, se on. Tuosta täältä. Lennäkin tappo. Boilers. Paljon sillä oli mä sanoin 90. Joo. Se oli 10. Joo. Tää on jotain fuck you tai jotain. Joo. Mun kyllä piti lopettaa tän pelin jälkeen. Osta smoke heitä sitä. No mun isäkin meni tuolla CS. Joo. Se ei pääse CS ikuisuuteen. Tai kannattaa seitellä. Tai pitäis ottaa. Aivan sulta puskut. Sulta on puskut on vasenta reunaa pitkin kyykkääntä. Tyttöön takana tonne mihin se vastustaja meni. Ja sit sieltä puskaa sitä, mutta ei haittaa. Okei, verran yhden roundit tee kill. Mä oon hullu spämmään tekille. Varmaan expectaa meitä nyt. Joo. Miks mun tekki jankuu? Nice. Äijä vaan lensi. Nice. Se smoke lähti pois. Se on smoke siellä, se smoke lähti pois. Ja sitten mä kävelin, se smoke meni ihan varmaan. Joo. Mut hei, toi oli tekeillä. Silti. Yleensä mun kaikki tapot on headshotteja paitsi 3. Okei, eli tossa on vaan niinku 60. Oi jumala. Se puskee sitä smokea luultavasti. Sitten takaa. Joo se puskee. Se puskee. Se on se, että teräspäs. Se puskee. Aiemmin sun tää mennä, et sä voi jäädä kämpimään nyyppykulmassa. Vitun nyyppäkulma. Okei, se tulee longi. Se on saitilla. Se on saitilla. Joo. Longin puolella. Sä tulla backstabilla. Oh! Toi oli Kristi. Meni 92. Meni 92. Jos sä näit sen flash as longin, niin sit se on longilla. Se kattoo longia. Joo. Joten sä tiedät, että se oli jossain siellä. Jos olis tossa vaiheessa vaikka juossut, niin sä olisit instana vaan Rakastan tuota vitu MP7. Joo, se on uusi meta.
niin se on uusi veto. Kai mä tiedän päästä. Mä sinne mölky. Varkko. Toinen meni upstairs. Toinen upstairs. Joo. Mä en kattoo vähän palkkoa nyt. Ei, mä oon upstairs. Ok. Se hyppäs pois. Upstairs. Se on saitella. Mä tuun muuten mukaan. Älä. Mene sortilla. Jos on saitella yksi. Se on saitella yksi. Se vika on saitella lovi. Missä päin sait? Saitella. Siinä ihan vaan saiten keskellä. Ei enää info saattaa olla liikkunut, mut se on tosi lovi. Ehkä 30 OP. Ok, mä en voi sellaista sitä. No voit sä jos sä huomasit. Mä min sun kanssa ampata meke pitti. Jaa. Tää joo. Ehkä nyt kulmassa siellä. Ei, se on backstabilla. Muutosta. Oh! Nice! Se oli 7 HP. Se ei olisi 30, se oli 7. Äijä! Toi on ihan hullu jätkä. Thank you my boy. Luovitin molemmat sä finishasit. Jobless fuck. Ai mä vedän tän roundin vaan pelkästään blokilla. Täällä puskee. Mä puskee. Mä just kläppäsin glokilla. Mä just kläppäsin glokilla haulukko. Interesting.